No nyt sitä on mediassa pyöritelty ja foorumeilla kyselty ja ties monessako yksityisviestissäkin, että kuinka mä tulin uskoon. Ja ne otsikot on ollut vähän semmosia, että Ville oli alkoholisti ja kommentit vähän semmosia, että niinku rappiolta tullaan uskoon, että hyvä se on niille, että se on pelastus joillekin semmoisista alkoholistit ja tämmöiset, mutta ei hei minä. Ja sillä lailla mäkin vähän ajattelin aikaisemmin, että ainoastaan tyhmät ja heikot uskoo Jumalaa. Se oli niin kuin mun lähtökohta ennen kuin mä tulin uskoon, enkä mä ajatellut, että mä oon ikäsälli, joka tulee uskoon. Mutta lähdetään vähän avaan, että minkälainen sälli ja mitkä johti siihen uskoon tuloon. Mulla oli lapsuuden usko, sanotaan sinne teini-ikään saakka. Ensimmäiset 14 vuotta oli niin kuin semmoista lapsuuden uskoa ja seuraavat 14 vuotta katsottiin sitten elämästä niitä omia pelimerkkejä ja omia kortteja. Ja tuli todettua, että ei se oma käsi ollut, ei tullut hyvä käsi niin sanotusti siinä pokeripelissä. Mä sain kristillisen kasvatuksen. Luterilaisen. Käytiin joulukirkossa, joskus Tuomasmessussa ja sillä lailla. Näitä asioita pidettiin kuitenkin esillä ja mulla oli aika voimakas lapsuuden usko, mihin osiltaan vaikutti myöskin se, että mun isä kuoli, kun mä olin 10, täyttämässä 11. Ja isä tuli niin kuin oikeasti, voimakkaasti, väkevästi uskoon ennen kuolemaansa. Ja kuoli ikävä kyllä 36-vuotiaana, että mä oon jo itse elänyt isäni vanhemmaksi. No sitten se isän uskoontulo vaikutti meihin, minuun ja äitiin, ja sitten ne oli jo menossa naimisiin, mutta sitten ikävä kyllä isä kuoli. Niin nämä kaikki asiat vaikutti siihen, että vielä enemmän sitten nämä korostui nämä hengelliset asiat meillä. Mutta sitten tuli yläasteikä. Siellä isän suvun puolella Ylivieskassa oli uskovia ystäviä, mutta sitten Lempäälässä, missä asuttiin, niin ei ollut. Ja kun ei ollut mitään uskovia ystäviä eikä uskovien yhteyttä, eikä tullut, iltarukous tuli rukoiltua, mutta ei tullut mitään raamattua luettua sen enempää eikä muutakaan, niin se vaan sitten niin sanotusti maailma vei. Kaljottelu alkoi kiinnostaa yläasteiässä. Ja tytöt alkoi kiinnostaa paljon. Ja sitten kun oli isätön poika, niin piti pärjätä kaikessa ja piti alkaa treenaamaan. Ja pääsinkin sitten yläasteelta 9,5 keskiarvolla pois, kun piti näyttää kaikille, että kyllä minä pärjään. Ja no suvussakin oli silleen, sitten no ajatellaan vaikka armeijat ja tämmöiset, mikä tuli sitten lukion jälkeen. No lukiossa menin ilmaisutaidon lukioon, pääsin sieltä ihan lukematta 8,5 keskiarvolla pois, mikä on sinänsä ihan hyvä, että kun ei tullut tosiaan opiskeltua, että sitten 3 kuukautta luin YO-kirjoituksiin. Mutta olin tosiaan siellä, kävin lukion ja sitten armeija, siellä piti pärjätä ja näyttää. Kaikki suvun miehet oli reservin upseereita, pois lukien yksi oli kapiainen ollut, niin oli siinäkin kauhea tarve pärjätä. Ja kyllä mä ymmärrän jälkeenpäin noita tekijöitä, mitkä siihen niin kuin vaikuttaa. Sitten treenattiin lujasti ja piti olla sellainen, niin kuin, oli vähän niin kuin semmoinen kova ulkokuori, mutta silti niin kuin monella meistä niin itsetunto ei kuitenkaan ollut mikään maailman paras. Ja sitä piti, se perustui jotenkin semmoiseen, tiedätkö, että se oli niin kuin brilliant highlights and deep shadows, että se oli yhtä hyvä kuin sun viimeinen onnistuminen tai epäonnistuminen. Ja sehän on tämmöistä aaltoliikettä sitten se elämä. Ja no sitten armeijasta kun päästiin, niin ammattikorkeeseen opiskelemaan liiketaloutta ja musiikin tuottamista ja treenattiin yhä lujempaa ja piti olla lihaksia ja piti olla vähän semmoinen paha maine tai semmoinen, että mulle ei kukkoilla. En mä tosi väkivaltainen ollut koskaan. Tatamin ulkopuolella tai budosalin ulkopuolella on 2 kertaa elämässäni vissiin.
kaksi tai kolme kertaa elämässä joutunut ihmistä lyömään, ja sekin kyllä jokainen kerta niistä harmittaa. No niistä ei sen enempää, ne on ollut pattitilanteita ja minuakin on lyöty silloin tuota. No sitten opiskeluaikoina kävi niin, että monen sattumuksen kautta aloin suunnittelemaan mainoksia itseoppineena. Ja siitä sitten muodostuikin mulle ammatti pitkäksi aikaa, että mä yrittäjänä suunnittelin mainoksia eräälle yhdelle suurelle lisäravinnevalmistajalle Suomessa. Ja oikeastaan tein kaikki mainokset sieltä sitten loppujen lopuksi useamman vuoden ajan. Ihan kaiken, siis on- ja offline-maailmasta kaiken sen mainonnan. Ja sitten niin kun työt ajoi pois koulusta. Eli niin kun rahapula ajoi ikään kuin töihin ja työt ajoi sitten pois koulusta. Ja näin sillä tiellä sitten oltiin. Silloin oli kyllä rahaa ja silloin tehtiin töitä tosi paljon, että mä niin kuin suunnittelin mainoksia välillä 7 päivää viikossa ja ihan hulluina kellonaikoina, kun aamulla oli deadlineit ja tälleen näin, niin, ja yöllä tuli vasta matkut, että välillä joutui valvoa yöt tekemään hommia. Sitten parhaimmillaan vielä 5 yönä viikossa oltiin portsarina jossain ovella. Mä aloitin Narikasta joskus 97 vuonna jo, ja taisi olla 2010, kun viimeisen kerran olin jossain portsarihommissa, että niitä tuli tehtyä paljon, ja aina oli unirytmit sekaisin, mutta se kuului vähän niin kuin siihen hommaan, että treenattiin ja piti olla lihaksia, oli se oma podariympäristö, ja piti olla hieno auto, ja moottoripyörä, ja vähän pahaa mainetta, tai pahaa ja pahaa mainetta, mutta semmoista kuitenkin, semmoista ulkokuorta. Sitten vähän loppujen lopuksi siinä elämässä, kun vedettiin vaan leukaa rintaan ja mentiin niin kuin vaan omalla voimalla eteenpäin, ja sitä voimaa oli fyysistä voimaa kohtuullisen hyvin, ja sitten oli päättäväisyyttä, ja se mihin mä ryhdyin, niin mä yleensä kyllä menestyinkin siinä. Samalla taustalla kuitenkin oli semmoinen niin kuin hirveä hyväksytyksi tulemisen tarve ja semmoinen näyttämisen tarve, niin kuin isättömällä pojalla voi olla. Ja sitä sai sitten niistä veljespiireistä, missä oltiin omalla tavallaan semmoista niin kuin kettuilun lomassa, vähän niin kuin kehuttiin toista, niin kuin auttiin päätä rakkaudellisesti, sitä se usein oli. No sit mä tulin loppujen lopuksi siihen tulokseen, että mun lapsen uskokin oli niin kuin jo kaikonnut pois, että iltarukouksiakaan ei enää ollut, vaikka pitkälle jaksoi muistaa aina äitiä ja jotain niin kuin ylipäätänsä elämää, että kaikki menisi hyvin, mutta en mä tuntenut Jumalaa henkilökohtaisesti, ei mulla ollut mitään hajua siitä, että se joku tunnemointi joulukirkossa joskus oli se, enkä mä sitten ollut vuosiin jaksanut käydä missään kirkossakaan. Joulunakin joskus oltiin joulupukkina ja sitten mentiin baariin, että se oli sellaista. Mä tulin siihen lopputulemaan, että mihin me joudutaan sen jälkeen, kun me kuollaan, että kohautin olkia, että sinne, mistä tultiinkin, eli ei mihinkään. Tämä oli mun lopputulema. Ja siinä oikeastaan tommosessa ateismissa mä menin viimeinen 3 vuotta, ja oli se aika synkkää aikaa, lohdutonta aikaa näin jälkeenpäin. Silloinhan sitä vaan yritettiin pärjätä ja tehtiin kovasti töitä ja kaikkea tämmöistä. No sitten ne mainoshommat kääntyi vähän niin kuin laskuun, että mulla meni sen isoimman asiakkaan kanssa sukset ristiin, eikä omasta aloitteestani, mutta sanotaan, että tuli sen verran huonosti kohdelluksi, että sanoin, että saat tehdä mainokset itse. Ja että älä soittele minulle enää perään. Sitten vähän aikaa vielä kitkuteltiin mainoshommilla ja mä siinä tein portsarihommia paljon. Mutta sitten tuli tämmöinen ystävän kautta tämmöinen startuppi. Lähdettiin yrittämään betonin mikroteknologian markkinointia. Suomessa oli semmoinen aika edistynyt osaaminen betonin mikroteknologiasta, mikrosuhteutuksesta ja näin poispäin. Se oli silloin todella edelläkävijä hommaa. Ja perustettiin tämmöinen kuin Concrete Technology Trading Limited.
siinä meni puolitoista vuotta. Ilman pesookaan palkkaa meni kaikki omat säästöt ja alettiin olemaan siinä mielessä selkä seinään vasten, mutta se taloudellinen puoli, kun jotkut on esittänyt, että että joko se oli niin, kuin niin jotenkin rappiolla tai niin asiat huonosti, niin ei niin kuin puhuta edes kymmenien tuhansien velasta eikä mistään tämmöistä, että mulla oli joitakin tuhansia euroja velkaa ja niin kuin mietti, että mistä sais lainan lyhennykset kasaan ja tämmöistä, mutta ei oltu missään semmoisessa kriisissä. No sitten meillä oli siinä Concrete Technology Tradingissa tällainen kaveri teknologiaeksperttinä kuin Tero Kaski. Helluntai-ukko ja silloin hän oli 65-vuotias jo. Ja mä arvostin silloin ainoastaan älyä tai voimaa. Ja hän on yksi briljanteimmista miehistä, ketä mä tunnen ja tunsin. Sitten hän puhui mulle Jeesuksesta. Oikeastaan joka päivä, kun me oltiin tekemisissä Skypen kautta, niin puhuttiin me mistä tahansa, niin siellä jutussa kulki mukana päälauseessa, sivulauseessa, mutta täysin ilman alleviivauksia. Mukana Jeesus ja Jumala ja lähetysmatkat jossain Neuvostoliitossa ja kaiken maailman ihmeet, mitä hän oli kokenut. Ja ne oli niin kuin sillä ensimmäistä kertaa mulle niin kuin ei ollut niin kuin punainen vaate härälle, että koska mä olisin, jos joku olisi mulle tullut siihen aikaan sanomaan, että hei, että tunneksä Jeesusta, niin mä olisin sanonut, että suksi kuuseen ja puhu kädelle. Mutta Teron kanssa kun juteltiin ja päivittäin, kun me oltiin työyhteyksissä, hän asuu Vaasassa ja mä olin silloin Tampereella, niin sitä kautta jatkuvasti viestiteltiin ja mä koitin toimia siinä öljy- ja sementtibrokerina siinä välissä ja koitettiin jostain saada sille yritykselle rahaa, että päästäisiin kunnolla alkuun, mutta kun oli just se USA-talouskupla oli niin kuin räjähtänyt tai puhjennut 2006 vuonna ja kukaan ei luottanut kehenkään, ei saatu rahoitusta eikä mitään, niin se ei vaan ottanut tuulta allensa, mutta mitä mä siitä sain, niin mua kun kiinnostaa nämä jutut ja mä sitten aloin tosissaan ihmettelemään näitä juttuja. Mä satoin lukea niin kuin Raamatun todenperäisyydestä. Mä tutkin niin kuin niitä asioita, että mikä kirja se on ja onko se totta ja mitä siitä opetetaan. Ja Raamattuopetuksia saatoin katsoa niin kuin 5 tuntia päivässä, kun mä olin sillä lailla vähän niin kuin puoliksi työtön siihen aikaan. Mä muistan David Paulsonin jotain opetuksia, saatoin katsoa 5 tuntia päivässä ja samalla join vähän tissuttelin kaljaa, kun mulla oli puurot ja vellit vielä ihan sekaisin. En mä mitään uskossa silloin ollut, mutta tosi kiinnostunut. Joku mua ikään kuin veti niitä asioita kohti ja samalla mä muistan, kun mä Terolle kirjoittelin ja mä olin näistä kaikista homoseksuaaliasioista ja muista, mä olin aivan pöyristynyt, että kuka sä voit olla tollan, että kun sä voit ajatella noin tiukkapiposesti ja hän jaksoi kärsivällisesti mulle vastata ja perustella niitä asioita niin kuin Jumalan rakkauden näkökulmasta. Ja ei koskaan ollut semmoinen, että nyt sun täytyy tehdä sitä tai tätä tai tota tai että sun täytyy tulla uskoon tai muuta. Ja se oli varmaan semmoinen juttu, mikä mut todella sai kiinnostumaan, että kun hänkään ei yrittänyt niin kuin myydä mitään, hän vaan vastasi kun kysyttiin. Ja totta kai mulla oli kysymyksiä miljoonia ja hänellä oli kärsivällisyyttä kyllä vastata. Ja mä olin niin tiedollinen ja kriittinen ja omasta mielestäni pätevä ja mä olin sanallisesti valmis sivaltamaan. Ja mä muistan, kun mä olin vielä kova kiroille ja mä olin ylpeä siitä oikein, että minä kehtaan. Että minkäs teet, tiedätkö, jos ei kelpaa, niin siltaankaan et pysty vääntämään ja useimmiten et pysty puhumaan pussiinkaan. Mulla oli yksi aloitteleva portsarikaveri, kun oltiin Hervannassa jossain töissä jossain siinä keskustassa oli semmoinen baari, niin se totesi, että vitsi, jos hänkin osaisi puhua noin niin kuin sä, niin ei tarvitsisi painia läheskään yhtä paljon. Sitten lähestytään vuotta 2009. Se oli 2008 vuoden puolella kuitenkin vielä, niin nämä asiat tosiaan kiinnosti ja mä olin sitten,
Ootas, mä otan tästä kaffehörpyn. Mä olin nostanut, asuttiin silloin Hervannassa ja mä olin nostanut mun rippiaikaisen punaisen, viinipunaisen nahkakantisen raamatun pöydän siihen reunalle ja ajatellut, että jossain vaiheessa mä kyllä katon tota. Ja tota, se oli ollut varmaan viikkoja siinä pöydän kulmalla. Sitten kun mä olin aikani, mä olin katsellut niitä videoita ja kaikkia ja olin vähän perehtynyt jo, mikä on vanha testamentti, uusi testamentti, mitä kaikkea siinä on tapahtunut, niin mä eräänä yönä tulin ajatelleeksi, että, tai ennen kuin menin nukkumaan, niin että mitä se meinaa, että Jeesus on Jumalan poika, että miten Jumalalla voi mukaan olla poika? Et, ei mahu kaaliin, että kun Jumalalla on ollut kautta aikaan mielitettyjä, että on ollut Abraham ja Iisak ja Jaakob ja sitten enkelikaartista on ollut Gabriel ja Mikael ja Luciferkin oli joskus, se oli ylistyksen johtajana taivaassa ennen kuin ylpeyteen lankesi, niin, että voisiko Jeesus olla vaikka joku enkeli? Vaikka ylin enkeli tai jotain muuta, kun en mä tiennyt ja en mä siihen aikaan vielä mitään rukoillut. Mä pistin valon pois ja menin nukkumaan ja pistin silmät kiinni ja ei siinä sen kummempaa. Aamulla mä sitten heräsin ja menin keittelemään kahvit siinä ja sitten menin työhuoneeseen ja rupesin lukea sähköpostia ja ajattelin, että ne meidän Concrete Technology Tradingin jutut olisi niin kuin ehkä ne tänään. Joku öljy- tai sementtikauppa olisi mennyt läpi, vaikka se oli ihan haamojen jahtausta se homma, mutta silti joka päivä sitä yritettiin ja mä ajattelin, että no jospa tänään ja mä lukemaan sähköpostia ja miettimään, että mitäs tässä, niin silloin selvästi kuulin, ei korvin kuultavin äänin, vaan ikään kuin sisäisenä puheena, vähän niin kuin joku puhuisi sun ajatuksiin ton kuuloluun ohitte, mutta niin, että mä kyllä selvästi havaitsin, että okei, että Mikä tämä juttu on? Koska mä kuulin, että ota raamattu. Ja mä olin sillä lailla, että mikäs nytten, että en mä nyt ajatellut, että mulla näin raskasta vielä, että rupeeko iso pyörä sutiin, että ota raamattu. En ota mitään raamattua. Ja mä koitin keskittyä, mä luin siinä sähköposteja, että näin. Ja en pystynyt keskittyä mihinkään, se vaan niin kuin se oli siinä. Oikein vaivasi mua se ajatus, että ota raamattu. Ja mä kuulin sen toisen kerran, ja mä, että en ota, kun mä luen näitä sähköposteja tässä ja mä koitin lukea ja rivit vaan pomppi silmissä. Ja sit mä kuulin kolmannen kerran, kuulin, että ota raamattu. Niin mä ottanut ihan sama, että sä pystyn lukeekaan näitä sähköposteja. Niin mä nappasin sen raamattu sieltä pöydän kulmalta, avasin vetoketjun ja ihan random paikasta avasin sen raamattu. Niin se aukeaa hebrealaiskirjeen ensimmäisestä luvusta, ja mä lähdin lukea sitä, ja neljännes jakeessa alkaa näin. Tullen enkeleitä niin paljon korkeammaksi kuin hänen perimänsä nimi on jalompi kuin heidän. Koska Jumala on kellekään enkeleistään sanonut, että tämä on minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin, tai jotenkin näin poispäin. Ja sitten siitä niin kuin kaksi lukua Jeesuksen supremacy of Jesus, niin kuin sitä Jeesuksen, sitä, että Jeesus on Jumalan poika, eikä mikään enkeli. Se oli kaksi seuraavaa lukua, mulla karvat noissa pystyy, mä ajattelin, että tämä ei ole mikään sattuma, että raamatus on lähemmäs 2000 sivua, ja millä todennäköisyydellä mä edellisenä iltana mietin, että kuka se, mikä se Jeesus on, onko se Jumalan, joku, onko se enkeli, vai mikä se poikajuttu on. En rukoile, menen nukkumaan, herään aamulla, kuulen, että ota raamattu, avaan raamattu, ja se aukeaa just siitä, missä siitä sanotaan. Millä todennäköisyydellä? Mä olin siinä kohtaa, että ei hyvää päivää. Ja sitten, siis tää oli niinku ihan siis semmosia viimeisiä nauloja mun entisen elämän arkun kanteen. Ja viimeinen juttu, mä muistan, siitä meni ehkä pari viikkoa, niin mä näin uninäyn. Tämä on mielenkiintoinen selittää, mutta pohjustuksena sanon, että en ollut vuosikausiin nähnyt minkäänlaista unta. Oli aina unirytmit sekaisin.
viikonloput portsarihommissa ja yöllä, yötä myöten välillä mainoshommia. Ja jos se rytmi kääntyi torstaihin mennessä suurin piirtein ees, niin sitten perjantaina oltiin taas ovella ja sunnuntai aamuyöhän asti. Ja ei se ollut koskaan kohillaan. Ja siis hirveät uniongelmat, että ihan oli resepti unilääkkeeseen tai nukahtamislääkkeeseen usein. Ja sitten välillä piti juoda kaljaa tai joku muu, että sä pääsi nukkumaan tai nukahtamaan, ja sittenkin se oli niin kuin hankalaa se nukahtaminen ja hirveitä uniongelmia, ja sitten kun mä nukuin, niin se oli vaan pitch black, eli pelkkää pimeyttä, että mä en niin kuin nähnyt mitään unia vuosikausiin, minkäännäköisiä unia, en muistanut yhtäkään unta, ja sitten nyt tuosta edellisestä tapahtumasta, niin muutaman viikon päästä, niin mä aamuyöstä Jumala näyttää mulle, mä muistan niitä maisemiakin vielä, ne on semmoista punaista Afrikan semmoista tai Uuden-Seelannin hiekkaa ja se tosi viheriäisiä juttuja. Mä en tiedä, mihin ne liittyy. Todennäköisesti tuun jossain kohtaa vielä senkin paikan näkemään. Mä muistan sen, se on jännä, että kun mä muistan sen tänä päivänä vielä just niin kuin silloin, ne kaikki kuvat, mitä siinä unessa, mutta se pointti oli, että Jumala näytti mulle previkkaa, esikatselua, että minkälaista on elää hänen rakkautensa läsnäolossa. Ja mä en ole mitään vastaavaa koskaan kokenut. En mitään yhtä siistiä. Että olen minäkin kokeillut ja tiedän asioista, sanotaan näin tällä tavalla ambivalentisti, mutta mikään ei tunnu siltä kuin Jumalan rakkaus. Ja kun mä siitä aamulla heräsin ja nousin, niin tuntui niin kuin mä olisin kävellyt sentin maapinnan yläpuolella. Oli jotenkin ihmeen kevyt olo ja yhtäkkiä mä en halunnut kiroilla. Kun mä olin ennen, mä kiroilin kuin rantajätkä ja mä olin sitä ylpeätä. Minä kehtaan, tiedätkö, ja minkäs teet. Mutta jos mä sanoin kirotakseni vaikka saatana sanan, niin heti niin kuin kourasi täältä, tuntui tosi pahalta. Oli sillä hyi kamala, en halua tämmöistä sanoa. Ja samaten kuin ekan viikon aikana, niin mä poistin pornot tietokoneelta. Mä poistin kaikki piraattielokuvat ja kaikki piraattisamplet ja musasoftat ja kaikki, mitä mulla oli joskus varetettu. Mä poistin kaikki ne ja sitten asensin tilalle ainoastaan niitä sampleja ja muita, mitä mulla oli oikeasti omistuksessa. Ja leffat sai mennä ja kaikki. Ja se känniviha, mikä mulla oli, johtuen siitä, että mun isäni oli tuurijuoppo. Eli kun hän otti, niin hän otti sitten heti pari viikkoa pissat ja joskus kakat housussa. Ja eikä koskaan tullut mua tapaamaan oikeastaan silloin, kun oli luvannut, kun aina jäi putki päälle, melkein aina. Eli täysin epäluotettava siihen nähden. Ja sitten mulla oli se portsaritausta. Mä olin paininut viikonloppujuoppojen kanssa vuosikaudet ja ei ollut, niin kuin sanotaan, siviilissä, kun ei ollut töissä, niin ei ollut mitään myötätuntoa enää niin kuin humalaista kohtaan. Ja sitten mä huomasin, että tänne mun sisään oli niin kuin syttynyt semmoinen lähimmäisen rakkaus, mistä niin kuin kuulee Raamatussa puhuttava, että rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Ja Jumalan agape-rakkaus on semmoinen rakkaus, joka ei vaadi vastarakkautta. Se ei odota vastarakkautta, vaan se rakastaa, niin kuin monesti kuulee häissäkin mainittavan korinttilaiskirjeestä sen, että kaiken se kestää, kaiken se uskoo, kaiken se kärsii ja niin poispäin. Eli tällainen vastarakkautta odottamaton rakkaus syttyi tänne mun sydämeen. Ja mitä mä tiedän mun elämäni 29 vuotta, että mulla ei sitä ollut. Ja että ehkä hyvänä päivänä, kun oli palkan saanut, oikein hyvä tili tullut ja syönyt ja käynyt treenaamassa, niin saattoi olla semmoinen näennäinen sympatia, että hyvää päivää, mitä sulle kuuluu. Mutta ei mua oikeasti kiinnostanut kuitenkaan. Sitten tuon tapahtuman jälkeen, niin vaan se lähimmäisen rakkaus syttyi tänne näin. Ja se känni vihakin häipy. Mä muistan, mä vein Kekkosta meidän koiraa, vein lenkille ja näin siinä puiston penkillä jonkun alkoholistin. Ja mä menin sille juttelemaan
mä kävelin sitä ohi ja mulla oli eka sillä, että no tuolla taas tommonen istuu. Ja sit mulle niin tuli semmonen tajuntaan semmonen niin ymmärrys, että ei vitsi, että toi on kahleissa. Että jos se voisi itse valita, niin ei se olisi tossa. Useimmilta alkoholisteilta, kun kysytään, että jos voisit lopettaa, niin lopettaisitko, niin kaikki on sitä mieltä, että en minä tätä halua. Niin mulle tuli semmoinen, siihenkin tuli ymmärrys, kun aikaisemmin oli sellainen, että paskahousu toi on itse aiheuttanut tuonne, että tekisi elämällään jotain, että minäkin yritän niin hirveästi, ja miksei toi sitten yritä, että tota noin, niin hae töitä. Se oli niin kuin mun ajatus siitä. Ja sitten mulle syttyi tuommoinen lähimmäisen rakkaus. Niin vaimokin huomasi musta sen muutoksen, ja mä sanon, että 2 viikossa tapahtumussa niin isot muutokset, että ei vuosiekaan terapia voi tehdä sitä. Ja vaimo totesi, tai silloinen kihlattuni totesi, että hän aina ajatteli, että niin kuin luonne ja ulkonäkö ei voi käydä samassa paketissa. Ja sitten hän oli tyytynyt siihen, että hänen mielestään se ulkonäkö oli sitten kohdallaan. Mutta sitten totesi, että kun mä tulin uskoon, niin hän sai molemmat. Että mä aloin kohtelemaan häntä kuin kukkaa kämmenellä. Ja se oli aika silleesti erikoinen juttu, koska sitä ennen se oli mulla sitä, että jos ei tämä minun tieni käy, niin sitten minkäs teet? Mä olin aika ehdoton, että se meni näin. Tai sitten se ei mennyt ollenkaan, että ei mulla ollut mitään tinkivaraa siinä hommassa. Että kovuus. Olin tosi kova silleen. Ja toisaalta kuitenkin sisältä niin kuin sitä kaipas sellaista rakkautta ja hyväksyntää, mutta sitä oli vaan joutunut laittaa leukaa rintaan ja pärjäämään ja tekemään ja menemään ja hakee hyväksyntää niin kuin monella tavalla. Kuitenkin oikeasti ilman, että se olisi täyttynyt se hyväksynnän tarve niin kuin missään, koska ainoastaan taivaan isä sen oikeasti voi täyttää. Oikeastaan voin sanoa, että siitä, kun nämä 2 viimeistä naulaa entisen elämän arkun kanteen nämä ihmeet, mitä mä koin, mistä mä just puhuin, niin niiden jälkeen mä voin sanoa, että mä tulin uskoon. Se oli aivan päivänselvä juttu, että oikeastaan tässä koko hommassa todistus on siitä, että mä en oikeastaan itse tehnyt mitään erityistä. Mä en itse edes etsinyt Jumalaa, vaan mä oikeastaan olin sitä mieltä, että niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että heikot ja tyhmät uskoo Jumalaan. Ja enkä mä ollut turvautumassa Jumalaan, mutta mun mielenkiintoni heräsi. Ja sitten tuli semmoinen voimakas synnin tunto siinä samalla siinä etsikkoaikana. Sillain mä tietämällä tiesin, että Jumala on ja Jeesus on. Ja että mä oon niin monella tavalla rikkonut häntä vastaan. En mä ole koskaan ollut mikään rikollinen luonne, en ole ollut väkivaltainen, en ole ollut varas tai niin kuin pyrkinyt tekemään laittomuuksia. Mutta kun mä jälkeenpäin tutkin asiaa, niin kyllähän tämmöisiä tapauksia, missä jos kysytään, oletko koskaan ottanut mitään pientäkin, joka ei ole sinun omaasi, niin kyllä olen ottanut ja jos ajatellaan niin kuin Raamatun 10 käskyä, olenko valehdellut? Joskus olen valehdellut. Olenko katsonut naista himoiten? Sana sanoo, että jos olet katsonut naista himoiten, niin olet sydämessäsi jo tehnyt huorin hänen kanssaan. No, olen tehnyt muutakin kuin vain katsonut himoiten. Sitten olenko varastanut jotakin, vaikka se olisi aivan pientä, olen, ja sitten joskus kato portsari aikana, niin oli semmoinen, tiedätkö, tämä minulla on oikeus tyyppinen ajattelutapa, että no eihän tästä makseta tarpeeksi, niin oli usein tapana, että otetaan joka kolmas lippu niin kuin vähän ohi tai myydään se toiseen kertaan, ja oli niin kuin aivan sellainen, että no näin se kuuluu mennä, kun ei tästä makseta tarpeesta, on kuitenkin hirveätä työtä. Ja tämäkin on varastamista. Ja tämmöisiin asioihin olen syyllistynyt. No kun katsotaan, no en ole tappanut ketään ihmistä, mutta toisaalta Raamattu sanoo, että jos vihaat veljesi, niin olet sydämessäsi jo murhamies. Niin sitten siinä kohtaakin olen rikkonut.
niin tota, jos näillä katsotaan, näillä kriteereillä, niin mulla ei ollut mitään asiaa taivaaseen. Koska Raamattu sanoo, että jos sä oot yhdessä kohtaa rikkonut lakia, niin sä oot syypää kaikkeen. Ja meistä ei kukaan kykene täyttämään sitä Jumalan pyhyysvaatimusta, mikä on. Ainoastaan Jeesus oli riittävän täydellinen. Et se on se hyvä uutinen, että vaikka meistä on jokainen rikkonut, ei toi on niin absurdi, että ihminen kykenisi itsellänsä noi käskyt pitämään, tai edes yhden noista käskyistä, saatika 10. Kun Jeesus vielä oikein, niin kuin oikeasti avasi, että mikä siinä on, mikä on Jumalan pyhyysvaatimus, niin ei me päästä kukaan lähellekään. Edes äiti Teresalla ei ole mitään asiaa taivaaseen omien tekojen perusteella, vaikka olisi ruokkinut miljardi lasta, ja vaikka olisi virkannut miljoona pipoa, ja vaikka mitä, niin ei mitään asiaa sinne. Raamattu sanoo, että Jumalan silmissä meidän hyvät teotkin on kuin minkkarätti, itse asiassa on varmaan se alkuperäinen sana. Likainen vaate on suomennettu se, mutta että vaikka meillä on näennäisen hyviä intentioita, niin loppujen lopuksi meillä on taka-ajatuksena yleensä itsekkyys ja Jumala näkee sen kaiken. Mutta hyvä uutinen on se, että hän näki, että me ei kyetä siihen itse. Ja kuitenkin tiesi, miksi hän on luonut meidät, tietää meidän alkuperäisen luodun arvon ja rakastaa ja rakasti meitä niin paljon, että antoi ainoan poikansa kuolemaan meidän puolesta. Jeesus siis eli täysin ihmisen elämän, 100-prosenttisesti ihmisenä, ollessaan samaan aikaan 100-prosenttisesti Jumala, mutta ei kertaakaan turvautunut siihen oljenkorteen, että tänään on raskas päivä, että tänään mä turvaudun tuohon mun jumaluuteeni, että niin kuin jos huomenna sitten taas jatkettaisiin ihmisenä, ei. Vaan hän eli täydellisen elämän ihmisenä, ihan lapsesta alkaen, aikuiseen ikään asti, eikä koskaan syntiä tehnyt. Ja otti meidän syyt, mun syyt ja sun syyt otti niskoillensa. Ja meni sinne ristille ja sillä ristillä ristiinnaulittiin. Voit kuvitella itsesi siihen tilalle. Jos otat sen uskolla vastaan, niin se on kärsitty se, mikä sulle ja mulle olisi oikeudenmukaisesti kuulunut, sillä me ollaan rikottu näitä kaikkia juttuja vastaan. Jos ei kaikki 10 käskyä, niin ajatuksen tasolla lähes. Niin kellään meillä ei olisi ollut mitään asiaa taivaaseen, mutta Jumala palautti sen yhteyden itse. Ja tämän saman mä oon kokenut. Ei se ollut niin, että minä aktiivisesti olisin etsinyt Jumalaa, vaan että Jumala etsi minua. Ja ne oli nämä ihmiset, jotka mun elämään tuli. Sitten tämä Raamattu sanoo, että ei kukaan voi tulla Jeesuksen tykö, ellei isä häntä vedä. Ja isä veti mua Jeesuksen puoleen, mua alkoi kiinnostaa nämä asiat, mulle tuli synnin tunto, ja sitten nämä ihmeet, tämä uninäkynä ja kaikki, ja oikeastaan niin kuin jotain oli muuttunut, kun mä silloin heräsin aamulla, ja mun sydän oli niin kuin muuttunut, että Jumala jo niin kuin, oikeastaan, no olin mä siinä kohtaa varmaan jo rukoillutkin, mutta en mä voi niin kuin mitenkään henkseleitä paukutella, että se oli jotenkin mun erityisen, että mä olisin tehnyt mitään. Kyllä se oli niin, että Jumala aktiivisesti haki minua, enkä minä häntä. Ja se kristinusko on siitä täysin poikkeuksellinen uskonto, että kaikissa muissa uskonnoissa ihminen etsii Jumalaa ja pyrkii miellyttämään Jumalaa ja pyrkii ansaitsemaan taivaspaikkansa. Kun kristinuskossa Jumala etsii ihmistä ja uhrautui hänen puolestaan, jotta voi saada hänet takaisin omaan yhteyteensä. Se on armon skandaali. Se on meille ihmisille, jotka haluttaisiin jotenkin hyvittää tekomme, ja niin kuin me haluttaisiin oikeastaan niin kuin vähän kärsiäkin ja toisaalta syyttää jotain muuta siinä samalla. Paitsi jos joskus oikein synnin tunto tulee voimakkaaksi, niin sitten anna tulla mulle ja lisää ruoskaa ja sillain. Niin kuin, mutta ei se hyvitä niitä asioita. Se ei niin kuin krokotiilin kyyneleet ei riitä. Mitään, mikä me voidaan itse tehdä, ei riitä. Mutta Jeesuksen ristin kuolema ja sovitus riittää. Ja siitä alkoi mun uskon taival. Mä lähdin melko pian Raamattukouluun, olin siellä vuoden verran. Sitten siitä
lähdin opiskelemaan teologiaa Walesin yliopiston ohjelmassa. Ja se oli, Keuruulla oli niitä opintoja. Mä olin vuoden siellä. Sitten mä kolmas vuosi meni oikeastaan, mä tein kaiken näköisiä hommia Via Musiikille, mikä sitten taas tuotti kaikille helluntai-seurakunnan yhdistykselle kaikkia videoita ja muita tämmöisiä. Mä tutustuin romaanityöhön ja koulutyöhön ja vaikka minkälaisiin seurakuntakuvioihin. Eli mä pääsin ihan aitiopaikalta seuraamaan sitten kahden raamattukouluvuoden jälkeen, että mitä se on käytännössä. Ja sitten siitä eteenpäin, niin Jumala on johdattanut meidän elämää kaikessa. Me saatiin lapsia, vaikka me ei voitu saada lapsia. Me oltiin 5 vuotta yritetty ja ei mitään saumaa. Ja vaimolla oli entisessä elämässä nuoruudessa pari aborttia ja kaikki ne itsesyytökset, että onko mä tehnyt väärin, onko mä rikkonut itseni ja kaikki tämmöistä, voinko enää koskaan saada lapsia ja sallitaanko mulle enää lapsia, kun näin on tehnyt. Siis kellon kanssa oltiin katsottu ovulaatioaikoja ja ei mitään, ei pienitäkään tärppiä. Ja sitten viimeinen juttu, kun mä tulin uskoon, niin sen jälkeen mä sanoin sitten Dianalle, että rukoillaan. Ja se oli, että ei hän osaa rukoilla. Ja mä sanoin, että älä sä murehdi siitä, että mä hoidan kyllä hommani. Mentiin nukkuun, oltiin selälteen sängyssä, mä otin kädestä kiinni, kun siinä maattiin vierekkäin ja mä rukoilin ihan lyhyen yksinkertaisen rukouksen. Sanoin, että isä, me haluttaisiin tulla vanhemmiksi, että voitaisiinko me saada lapsi. Ja samaan aikaan Diana sanoi mulle myöhemmin, että hän rukoili mielessä, että Jumala, jos sä oot olemassa, niin kuule nyt tää rukousta. Tää on se ainoa juttu, mitä hän haluaa äidiksi. Ja seuraavat kuukautiset jäi pois. 9 kuukauden päästä syntyi terve lapsi. Se on aikamoinen ihme. Se on meille ihan käsittämätön ihme, sillä sitä yrittämistä oli vuosia. No sillä tiellä ollaan ja meille on siunaantunut 2 tervettä lasta. Ja ollaan saatu kumpikin eheytyä niistä monesta elämän tuomista potkuista ja haavoista. Ei ole ollut helppo lapsuus tai elämä oikeastaan kummallakaan. No, mulla ehkä vähän helpompi ja parempi. Vaimolla paljon huonompi vielä, raskaampi taival ollut. Ei ole hyvät eväät ollut elämään, mutta niin se Jumala on parantunut niistä yksi kerrallaan niistä asioista. Ja me nykyään, kun me mennään, niin me rukoilemme, kysytään esimerkiksi asunnonvaihdokset, työpaikat, opiskelupaikat, auton ostaminen, kaikki tämmöinen. Me aina kysytään taivaan iskältä ja me saadaan siihen apu ja neuvo. Mulla olisi näistä vaikka kuinka paljon todistettavaa, mutta mun täytyy tehdä oikeastaan noista autoihmeistä, koska ne autot mua kiinnostaa, niin video jossain kohtaa ei niin kuin oikein erikseen, koska ne on mielenkiintoisia juttuja. Uskoit sitten niihin tai et, mutta se on kuitenkin ainakin semmoinen, että joko toi on hullu tai se puhuu totta. Elämä on vienyt mua moneen paikkaan just tällä niin kuin johdatuksen kautta, että mä olen rukoillut ja saanut vastauksia. Kun tämä elävä usko on sitä, että me ollaan dialogissa Jumalan kanssa. Ei ainoastaan sitä, että pinnistetään, että jos mä oikein pistän silmä kiinni ja puristan käsiä nyrkkiin, niin ehkä Jumala kuulee, kun mä hoen paljon näitä asioita. Se ei mene niin, vaan me voidaan Jeesuksen nimessä täysin lähestyä isää, niin kuin sä menisit omaan isästykö, en tiedä minkälainen isä sulla on ollut, mutta niin kuin ajatellaan, että sun isäsi olisi vaikka tasavallan presidentti, niin sulla olisi kyllä oikeus mennä sinne tasavallan presidentin kansliaan, kun sulla on asiaa sille isälle, että mulla on iskälle nyt tärkeitä asiaa. Niin isä laittaa asiat sivuun, että mun poika tulee. Ja mun pojalla on asiaa, että odotapa sinä neuvonantaja siinä, koska minun pojallani on asiaa. Niin koska me Jeesuksen nimessä lähestytään isää, niin isä näkee meidät Jeesuksen kautta, Jeesuksen sovitustyön kautta, yhtä syyttöminä kuin Jeesus, kun me ollaan uskossa otettu se vastaan. Eli samanlaisena, siis syyttöminä taivaisa näkee meidät Jeesuksen takia. Niin tämä usko on sitä, että me iskän kanssa käydään dialogia, rukoillaan,
odotetaan vastausta. Välttämättä aina ei tule vastaus saman tien. Välillä se voi tulla saman tien, että voidaan käydä aivan dialogia, että mä rukoilen, hän vastaa. Joskus hän, ja useinkin hän odotuttaa vastausta, mutta vastaa kyllä aivan selkeästi sitten, kun on sopiva aika. Ja siinäkin vaan kasvatetaan ikään kuin luottamussuhdetta Jumalaan. Hän ei pidä meitä pikkuvauvoina ja tuttipullossa, vaan haluaa meidän kasvavan semmoiseen hengelliseen kypsyyteen ja aikuisuuteen. Niin tätä kautta, niin kuin mä sanoin, on johdattunut näitä autoja, asuntoja ja kaikkia tämmöisiä. Mun tie on vienyt vaikka minne. Kerrankin löysin itseni opetushallituksesta erään kunnan edustajana, vähän niin kuin sijaisena, niin asiantuntijatehtävistä. Ja sitten olen käynyt... On ollut tulkkina Unkarissa mitä ihmeellisimmissä paikoissa ja sitten Turkissa järjestettiin tämmöinen koulutuksen tulevaisuussymposium, josta löysin itseni myöskin taas tulkkina niin kuin edustamassa Suomen koululaitosta. Ja siellä oli suurimmat valtakunnalliset televisiokanavat ja räiskeet ja oppositiojohtaja vaikka mitä kuule. Salamavaloissa. Ja siinä mä kattelin kuule sitä lavalta niin kuin sitä valtavaa ihmismerta, noin meri ollut, mutta siis tosi iso halli. Jos konferenssi on niin kuin suuri, niin symposium on siitä vielä suurempi. Niin katsoin sieltä vaan, että kappas vaan, silloin mä tein rekkahommia, niin että tämmönen rekkakuski tuolta Tampereelta, silloin kun asuin Tampereella, että tässä mä nyt istun sitten täällä Turkissa ja kattelen niin kuin noita kaiken näköisiä arvovaltaisia Turkin symposiumiin osallistujia ja olen useammassa muussakin maassa käynyt hengellisissä tehtävissä ja sitten tämä Big Brother-homma oli yksi juttu, mistä löysin itseni niin sanotusti. Herra puhui mulle sitten jo etukäteen ja näin sinne aukesi ovet. 4,500 ihmisen joukosta 14 pääsi sinne ja tämmöistä se elämä ihmeissä on. Mä oon joskus silloin ennen uskoontuloa ajattelin, että mä en ainakaan halua tulla uskoon. Että se on tiukkapiposten homma, että eihän sitä saa tehdä mitään kivaa. Ja mä olin nähnyt useitakin huonoja versioita uskovista, sanotaan semmoisia vähän farisealaisia versioita ja ajatellut, että jos toi uskovaisuus on niin mä en ainakaan halua sitä. Ja mä oon joutunut suolan ja pippurin kanssa syömään ne ajatukset, että en mä halua tulla uskoon, kun ei sitten enää saa tehdä mitään kivaa. Mun elämäni on nykyään niin jännittävää, että ei ole koskaan ennen uskoon tuloa tullut. Lisäksi mulla on se Jumalan rakkaus täällä sydämessä. Ja uskoon tulo on sellainen, että sydämen uskolla ja suun tunnustuksella tullaan uskoon. Sitten käydään kasteella. Mikä on vesikaste? Se on... Raamattu puhuu kreikan kielellä baptizoi, se on upottaa, kastaa, haudata. Eli käydään upotuskasteella uskosta, ei vauvana, koska vauva ei pysty uskomaan mihinkään. Hän ei erota itseään edes äitin tissistä, hän ei erota itsensä edes erillisenä olentona, vaan vauva ei voi mihinkään uskoa ja hänellä on kognitio vielä kehittynyt siihen. Uskovien kaste on upotuskaste. Käydään kasteella ja tämän jälkeen Pyhän Hengen kaste, joko siinä järjestyksessä tai toisinpäin. Apostolien teoissa on välillä niin päin, että tulee Pyhän Hengen kaste ja sitten käydään kasteella. Eli tästä ei voi tehdä jotain oppia. Mutta nämä neljä asiaa, sydämen usko, suun tunnustus, vesikaste, upotuskaste ja Pyhän Hengen kaste. Ja se Pyhä Henki on avain tähän kaikkeen. Ilman Pyhää Henkeä ja uudesti syntymistä, niin... ei voi elää puhdasta uskovan elämää. Ilman Pyhää Henkeä on olemassa vain uskonnollisuutta. Tyhjiä kalisevia luita, jotka yrittää toisille marmattaa, että sä et täytä tätä ja tätä ja tätä ja sä teet tolleen ja tolleen, vaikka ei itsekään pysty parempaan, monesti vielä huonompaan. Ainoastaan kun Jumala vuodattaa rakkautensa sun sisimpään ja synnyttää sut uudesti Pyhällä Hengellään, eli se, mikä... paratiisissa kadotettiin. Kun Jumala sanoi, että jos sä tosta syöt hyvän ja pahan tiedon puusta, niin sun on totisesti kuolemalla kuoltavan. Ja se oli kaksosainen kuolema. Ensinnäkin astui ihan fyysinen kuolema, eli ihminen alkoi rappautumaan, mutta toinen oli hengellinen kuolema, eli se yhteys Jumalaan katkesi, koska tuli tämä tottelemattomuus sinne. No nyt sitten, kun Jeesus astui taivaaseen 40 päivää ylösnousemuksensa jälkeen, niin hän teki näin.
hän puhalsi opetuslapsia kohtaan ja sanoi, ottakaa vastaan pyhä henki. Ja tässä ympyrä sulkeutuu, sillä Jumala paratiisissa alun perin, kun hän ihmisen muovasi, hän puhalsi ihmisen sieraimiin elämän hengen. Ja tuo kadotettu elämän henki, niin Jeesus tuli ennallistamaan sen. Ja tuo Jumalan pyhä henki synnyttää meidän hengen uudesti. Ja sitten siinä voimassa pystyy alkaa elämään sellaista uskovan elämää, joka on voitokasta elämää ja niin kuin täynnä ihmeitä ja merkkejä ja niin kuin hyvyyttä, rakkautta, lempeyttä, lujuutta, pitkämielisyyttä, kärsivällisyyttä, kaikkea tätä, mitä Raamattu sanoo, että hengen hedelmät ovat. Mutta ennen kaikkea se rauha, mikä sulta saattaa puuttua, niin sen todellisen rauhan saa ainoastaan Jumalalta. Jeesuksen kautta. Että Jumala voi täyttää tämän. Meillä on täällä sydämessä semmoinen vähän niin kuin pyhän hengen muotoinen reikä. Ja sinne voi kaataa viinaa, naisia, mainetta, lihaksia, kaikkea tällaista näin. Ja se menee kuin siivilä siitä läpi. Se ei koskaan täyty. Mutta kun pyhä henki tulee sinne, missä hänen on aina kuulunut olla, ikään kuin se on juuri oikean muotoinen palapelin pala. Ja sen jälkeen sä koet semmoisen täyttymyksen. Ja rauha tulee sisimpään. Se voi kuulostaa kliseiseltä, että mulle tuli rauha, kun mä tulin uskoon. Mutta kun se on ydinasia ja se on totta ja se on se, mitä moni hakee ja kaipaa. Tai oikeastaan kaikki meistä tavalla tai toisella niin kuin ollaan sen, jahdataan sen perään. Haetaan sitä täyttymystä, mutta kun se ei täyty millään muulla kuin Jumalan pyhällä hengellä. Ja kun Jumalan pyhä henki täyttää, sä saat rauhan. Sun ei tarvi hötkyillä enää mihinkään suuhun. Sun ei tarvi hötkyillä enää mihinkään suuntaan. Jeesus sanoo, että minun rauhani, sen minä jätän teille. Tää lyhennetysti. Se on ihan ydinjuttu tässä. Mä oon saanut sen kokea ja mä elän siitä käsin. Mulla on se rauha yleensä 24/7. Joskus se saattaa järkkyä ja silloin mä kysyn, että hetkinen, se on mulla vähän niin kuin kompassi, että mistä on kyse. Mä heti pysähdyn ja rukoilen ja kysyn, että Herra, että mistä on kyse, miksi mä tunnen rauhattomuutta. Se on oikeastaan ensimmäinen tapa, millä Jumala puhuu meille ihmisille, on sen sisäisen rauhan järkkymisen kautta. Niin silloin pitää aina kysellä iskältä. Sitten me opitaan kuulee hänen ääntä aina tarkemmin ja tarkemmin. Mutta se on ehkä jonkun toisen, se asia ja keskustelu ja video täytyy jättää johonkin toiseen kertaan. Tässä oli aika pitkästikin, miten mä tulin uskoon, mutta ehkä tämä vähän valaisee sitä, että kyseessä oli tietysti isätön poika ja monella tavalla rikkinäinen ihminen ja omavoimainen ja itsetunto-ongelmia ja tämmöisiä, mutta niin on suurimmalla osalla meistä. Myösimme tai emme. Mutta en mä missään kohtaa ollut sillä tavalla rappiolla. Mitä mä talossakin puhuin siitä, että kun suussa napsasi, niin se oli uskoontulon jälkeen oikeastaan mä koin sen vasta ongelmaksi. Se oli sellaista tissuttelua, joka muutaman kerran lähti lapasesta, mutta se oli mulla kivi kengässä. Mä tiesin, että ei uskova voi näin tehdä. Mutta ne puheet tai ne kirjoitukset siitä, että oli alkoholisti, niin monen ihmisen normielämä on sellaista, ja he käyvät töissä, eivätkä pidä itsensä alkoholisteina, mutta minulla se oli oma tunnon, se kävi oman tunnon päälle. Se saattoi olla 4 siideriä, 6-päkkikaljaa, vielä 8-päkkikaljaa, mutta liian usein, ja se täällä niin kuin ikään kuin vainosi mua suorastaan se asia, että niin kuin teki mieli alkoholia, ja mä koin sen ongelmaksi. Mutta kyseessä ei ollut se, että vedetään monta pulloa kossua päivässä tai ollaan tuolla jossain puistossa, että tällainen keissi ei ollut koskaan. Aina on ollut kova tekemään töitä, kova pärjäämään, kova suorittamaan ja kaikkea tämmöistä ja niin kuin eletty semmoista sitkun ja mutku elämää. Sitten kun mä saavutan tämän, sitten kun mulla on tämä auto, niin sitten mä oon onnellinen. Sitten kun mulla on tämä työpaikka tai tämä positio, sitten kun mä saan opiskeltua ton asian, niin sitten mä oon onnellinen. Mutta se on haamujen jahtaamista. Se on niin kuin chasing ghosts. Sä et koskaan saa sitä haamoa kiinni. Nykyään mun elämä on sitä, että mä pystyn olemaan onnellinen tähän päivään, tässä päivässä. Ja yksi
Raamatun psalmeissa on tämä Herra on minun paimeneni, niin englanniksi se menee niin, että the Lord is my shepherd, I shall not want. Se on aika hienosti sanottu, mikä tarkoittaa sitä, että kun Herra on minun paimeneni, niin multa ei puutu mitään, on suomenkielinen käännös siitä, mutta tosiasiassa, että mun tarpeeni on niin täytetty, että mä en halua mitään. Ei ole semmoista, että ei vitsi, mä haluan uuden MacBookin, tai mä haluan ton, tai mä haluan ton. Mä olen niin täytetty, että mulla ei ole haloja. Siis semmoista pakottavaa tarvetta halua, että nyt mä haluan uuden auton tai tommosen noin. Totta kai me voidaan toivoa asioita, se on eri asia. Mutta the Lord is my shepherd, I shall not want. Se on mahdollista sullekin. Kiitos, että jaksoit katsoa tämän todistuksen. Mä lyhyesti haluan rukoilla. Rakas taivaan Isä, mä kiitän siitä, että sun sanassasi lukee, että Kristuksen todistus on profetian henki. Ja nyt mä rukoilen sen henkilön puolesta, joka katsoo tätä todistusta, Herra. Kosketa sun rauhalla ja sun voimalla tätä henkilöä. Ja Raamattu sanoo myöskin, sun sanasi, Isä, sanoo niin, että kukaan ei voi tulla Jeesuksen tykö, ellei sinä häntä vedä Jeesuksen tykö. Ja mä pyydän, että vedän nyt tätä ihmistä Jeesuksen tykö. Ja Pyhä Henki, mä kiitän siitä, kuka sinä olet. Sä olet rinnalla kulkija, ja sä olet toinen puolustaja, rohkaisija. Ja sä kirkastat Kristusta. Sä johdat kaikkeen totuuteen. Niin mä rukoilen, Pyhä Henki, että näytä nyt todeksi synti ja näytä samalla todeksi armo Jeesuksessa, että me ollaan kaikki rakastettuja, että me, ja että sun ei tarvi uskoa sitä valhetta, minkä vihollinen yrittää sanoa, että liian myöhäistä. Olet liikaa pahoja tehnyt ja sulle ei ole mitään asiaa. Et voi saada näitä asioita anteeksi. Se on valhe. Voit saada anteeksi tänään, kun tunnustat syntis ja otat vastaan Jeesuksen elämääsi Herrana. Se on kasvun tie. Mutta niin kuin olet kuullut mun tarinasta, niin se on mielenkiintoinen kasvun tie. Suosittelen. Siunosta.